jotenkin se, että miten ollaan vaikuttamatta raiskaajalta on niin kuin olennainen taito miehelle. Koska esimerkiksi yksi kesä mä olin näyttelemässä Robin Hoodissa. Mä näyttelin Pikku Jussia, koska minä olen iso mies. Ja sitten koko sen kesän ajan mulla oli yhden puvustajatytön kanssa, semmoinen söpö punatukkainen tyttö, sen kanssa flirttiä. Ja sillä meillä oli jotenkin hyvä kemia ja flirttailu siinä käynnissä koko kesän ajan. Ja sitten kun tulee ne hautajaisbileet siitä esityksestä, ja sitten me ollaan päädytty koko työryhmää, tai iso osa työryhmää sinne yhdelle rannalle, Lappeenrannassa oltiin, ja mä sitten istuin sen puvustajan kanssa kahdestaan, koska äkkiä me oltiin kahdestaan, se oli ollut ihmisiä ympärillä, ja äkkiä me ollaan kahdestaan, ja sitten mä halusin jotenkin sanoa sen ääneen, että hei, mä tiedän, että meidän välillä on ollut flirttailua tässä koko kesän ajan, mutta sä tunnet mun tyttöystävän, ja että totta kai tässä ei mitään tapahtunut, mutta että on tavallaan ollut kiva, että meillä on ollut tämmöinen flirttijuttu tässä, niin kuin sillä lailla, tai se on ollut kiva. Mä en sanonut sitä noin, vaan mä sanoin, että se on hyvä, että tässä on muitakin ihmisiä paikalla, koska jos ei olisi, niin mä en tiedä, mitä mä tekisin sinulle. Mikä on suunnilleen raiskaajin asia, minkä mä voin sanoa tuossa tilanteessa? Ja jälkikäteen oli sellainen, mutta se ei tiennyt, tai se ei välttämättä siinä tilanteessa tajunnut, että mä oon hyvä tyyppi, tai sitten sellainen, fuck, ja mä en ole koskaan tavannut sitä ihmistä sen jälkeen, niin mä en kerännyt korjata sitä sellainen, että mä tarkoitin silloin.